Lapset, haluan kertoa teille ommelama nimeltä Extramath. Se auttaa sinun saamaan paremmaa ja nopeammaa matematiikassa. Haluta ollen parempia ja nopeampia matematiikassa, eikö niin? Saadaan parempi jotain vatin harjoitella ja Extramath olemme harjoitella matematiiksia. Toisia soittia, matematiiksia, toisia soittia. En tarkoita ensinumerien vanhuus, kerto ja jaslusku. Toisiasta. 6 plus 9 on 14. Tai 7 kertaa 9 on 63. Joskus saattaa tehdä Extramath luennossa ja joskus että tehdä sen kotona. Sinun opettaja kirjoittaa, missä ja miljooni sinun pizzasi tehdä Extramath. Katsotaanpa, miten se toimii luokkahuoneessa.